Hyvät ehtoot. Taka taas se, että mä en tiedä koska tää tulee, mutta mulla on niinku ehtoo. Tää on niinku perjantai-ilta. Perjantai-iltana ravintolaan oli tarkoitus lähteä juhlimaan. Joo. Tuota. Siinähän se on. Ja tossa on se vanha pahvi ja sitten tässä on lisää projektia. Näistä kerron vähän ihan vinkkinä teille, jotka ropaatte nyt esimerkiksi niiden autojen kanssa. Tässä on Eku. Tässä on PSI-yksikkö. Eli koritietokone. By Citroen Peugeot PSA. Ja tossa on sen Eku. Ja sitten täällä on 2 avaimen järkeä. Ei saa paikkoja särkeä. Olipas hyvä puujalka. Ja sitten avainkoodit tuli kanssa. Ja oviko. Nämä tuli Liettuasta. Ja koko läjä oli 70. Plus postikulut tuli 90 maksaa suurin piirtein. Tuotiin niin kuin tänä aamuna käteen ovelle. Näin. Kesti vähän reilun viikon. Erittäin hyvä systeemi. Suomesta en löytänyt mistään. Sitten menin sinne selaan, niin aivan samavuotinen auto. Sama malli. Siis varustetaso kaikki täsmässä. Ja nyt vaan pidetään peukkuja, kun en ole vielä katsonut sitä, että ne nyt varmaan sopii sinne, mutta pistetään sopii. Ja meillähän on samanlainen Citycan Grand Picasso itselläkin, mihinkä nämä nyt on menossa. Mutta kun nämä sai tällainen, niin ne olisi tossa nyt ollut ne toisetkin, mutta mennään näiden kanssa, katsotaan saadaanko se käymään se laite. Tai se käy, mutta se ei pelaa. Kerron siitä sitten myöhemmin, siitä projektista, ja sitten tuosta Citycastakin voi mainita sen verran sitten, kun ollaan sen kanssa tekemisissä tuossa enemmän, kun siellä menee vaihdelaatikko nyt vikatilaan, mutta se johtuu nopeusanturista, eli kuskin puolen etupyörän anturi antaa vähän väärää tietoa, niin se pitää tutkia, mutta ei ole nyt kerennyt sitä tutkia. Tässä on tosiaan Kian kansi, ja tässä on se kannentiiviste siitä. Ja kun hain tämän Petteriltä nimi muutettu, kiitos vaan, kannen, niin kysyin, että oliko se kierros, ja sanoi, että oli. Ja kun hän kertoi, että mistä, niin nyt kun katselee tätä kannentiivistettä, niin näköjään, tekin näette sen siellä. Eli täältä. Tässä oli tässä kannessa, niin täällä. Lontto. Täällä toisessa reunassa. Ja tähän kannen tiivisteeseen on tullut, nämä on oikein tursunut nämä täällä monta paikkaa. Siis täällä on tää on niinku paisunut noiden reikien kohdalta oikein omituisen näköinen. Nyt kun putsasi sitä ja rupesi katteleen, niin sen verran demonstroin nyt teille tätä asiaa. Eli tää on täällä näin. Tuossa kohtaa. Tuolta tulee öljy, menee väliä pultinreikää pitkin nousee tonne nokille. Ja nämä kaikki reijät menee siitä öljykanavasta läpitte. Kannenpultin reijät. Niin kun tää on ollut löysällä ja tää kansi on ollut vähän kiero, niin se on päässyt täältä pulttien reijistä tulee se öljy. Ja se on mennyt sinne, mistä helpoimmalla pääsee. Eli tuohon heti viereen noihin vesikanaviin, mitä on tuolla noin. Noihin. Toi on öljykanava. Noihin. Ja mahdollisesti myös tuonne toiselle puolenkin. Sielläkin on tosiaan patteja noissa. Et se on niinku tuo tiivisteen välissä mennyt se öljy, kun siellä on paine, niin ilmeisesti vaellellut. En tiedä, mutta siltä tämä nyt vaikuttaa. Se ei ole mistään vuotanut, siis sylintereihin. Siellä oli kaikki ihan siistiä ja nättiä, ei mitään semmoista. Mutta semmonen on tämä. Mä täräytän sen tänään iltapalaksi nyt ton koneen kasaan ja toivottavasti se on sitten sillä selvä. Ruvetaan suunnittelemaan jotain muuta sitten. Ja tosiaan mä pistän sinne linkit, niin voitte sieltä etsiä, siis miksi näin. Selitän nyt vielä sen loppuun, se jäi kesken vissiin vähän. No tavallaan, lupasin, että kerron sitten myöhemmin. Niin
kyseisessä autossa, mihinkä nämä nyt on menossa, niin on semmoinen vika, että se herjaa polttoaineen lämpötilaa, eli ilmoittaa koko ajan, että 90 astetta. Niin se menee vikatilaan tavallaan se auto, tavallaan kun menee. Ja se pudottaa tehoja, että se jäähtyisi se polttoaine. Tietokone luulee, että siellä on nyt niin kuumaa polttoainetta, että tehoja pitää pudottaa, että saadaan jäähtyä se polttoaine. Niin sinne on vaihdettu anturi ja tehty hyppyjohtokin vielä, että jos linjassa on joku vika, niin ei ole auttanut. Niin todennäköinen syy on, että siinä on ekuvika, sisäinen vika, ja siksi tällainen. Ja miksi tällainen? Niin kun minä vaihdan tämän ekun, sitten minä vaihdan koritietokoneen, ja sitten mulla on vielä ajoneisto, avaimen sisäkalut, kaikki kauko-ohjain, nämä vaan vaihtaa sinne omaan avaimeen, niin ne passaa näiden kanssa. Niin ei tarvitse kun käydä ohjelmalla ruksailemaan ja katsoa, että siellä on kaikki varusteet niin kuin ne oli siinä autossa, kun en ole ihan varma kaikista tämän boksin varusteista ynnä muusta. Mutta näin sen saa niin kuin toimii. Helposti. Helposti ja helposti. Tämä on sisällä koelaudan sisällä ja toi on konehuoneessa. Mutta tällainen on tämä juttu, siksi ne on näin. Ja ei mikään kauhean yleinen vika noissa vehkeissä, että menisi suuttimia tai bokseja. Tämäkin on Siemens VDOn boksi. Erittäin kestäviä ovat olleet ja samoin ne suuttimet, mitä PSA käyttää näissä koneissa, niin niitä menee 2 litrasta varsinkin todella vähän ja harvoin. Ja 2,7 ja ynnä muuta. 1,6 kai on jonkun verran jotain ollut, mutta sitä en tiedä mistä se johtuu niissä. Joo, se on semmoinen tarina se. Ja sitten, siellä on ollut nyt kauheasti siitä, että mitä ja kuinka ja mistä tehdään nyt eka juttu. Mä odottelen nyt vielä vähän aikaa. Varmaan suurin osa oli sitä mieltä, että kaikista ja sitten tuli yksittäisiä, niin mä heitän tikalla nyt jotain, että mistä aloitetaan. Mä veikkaan, että se Volvo on kaiken helppoin aloittaa. Se on ainakin mun tietääkseni viimeksi liikkunut. Ja onkin. Ne muut on seissy, no jaa. Toi Warzone ja Volvo, joo, ne varmaan on mitä on eniten tässä lähiaikoina käytetty. Muut on seissyt sitten vähän aikaa. No jaa, ei se MH, se kaivurikin, sekin on käynyt ihan tässä syksyllä ollut käynnissä. Mutta sitten se telavehje ja se vanha kuorma-auto ja sitten se Poklini, niin ne ei ole ihan just ollut tulilla mun tietääkseni. Ja paljon muutakin kaikkea mielenkiintoista on. Katsotaan kuinka keritään niitä kuvailemaan. Jos on ihan jäätävät pakkaset, niin en lähde paleleen sinne ja väsään. Odotan semmoista leutoa keliä. Mutta teen niistä nyt, katson, että mikä on semmoinen, varmaan joo tosiaan se Volvo, tehdään siitä. Ja nyt kun mä saan tän tästä pihalle, niin mulla on tässä muutama kone, niin mä teen niistä perämoottorijuttua välillä ja toikin tuossa odottaa vuoronsa. Otetaan siitä patti irti ja katsotaan missä kunnossa jammu sitten loppupelissä on. Ja siihen on jo alustavia suunnitelmia se ekuhommaa ton jammun kanssa. Sitä katsotaan, mihinkä lopputulokseen päädytään. Olen asiasta ollut keskusteluyhteydessä ekumiesten kanssa, jotka niistä tietää. Että se on mahdollista täysin vaihtaa sinne eku ja pistää se käymään vaikka viinalla. Ei ole mikään ongelma, moottori kuin moottori. Niin kuin olen aina sanonut, että vehkeitä vaan. Kyllä nämä saa toimia vaikka lamppuöljyllä, jos sikseen tulee. Tämmönen pieni väliaikapläjäys vaan tähän. Minä rupeen laittaan, että mä saan paikat kuntoon ja työpöydät paikalleen. Niin. Taikka siis laitan sen kuntoon. Joo, kyllä. Tosiaan laittakaa kyssäreitä ja minä koostan teille nyt sen kysymyksiä ja vastauksia. Peukkuja ja tilatkaa ja katselkaa ja mukavaa tätä vuotta.
alkanutta vuotta. Yritetään olla oikein aktiivisia, tehdä paljon kaikkea jännää, mukavaa, kivaa. Tältä erää, ciao.